Sanoiko se jollain hyvä? Se oikeesti. Ei kuulu edes tänne. Mä oon ihan paska. Terppa. Tää. Siitä avotaivutus. Himpan heikkous on kaatunut koulua, että häiritsee hänen sieluaan. Kyllä. Siellä mennään tekemään jo. Tässä koulumestaruusradalla parhaillaan suorittaa Kajot. Hänen hevosensa tänään on AP Blitz Angel, joka on tällainen komea Voikko Hannover Ori. Ei vittu. Ja ajoin omin sanoin tämä koulumestaruudesta Kyllä sen sukupuoli on jo varmistunut. Sen maine pilattiin koko tämän ratsukon tähän astisesta saavutuksista Olisiko pitänyt suurin. karjasta, että se on Tanna? Ja olen kyllä siinä samaa mieltä, että sehän on jo ihan älytön saavutus, että pääsee tähän radalle kamppailemaan sellaisestakin tittelistä kuin koulumestari. Niin se nousi. Mulla ei mitään varaa sanoa. Niin. Kohta, että anteeksi, se on Tamma. Se mitä huutaa lopputerveeksi. Näyttelyjen palkinnon jaosta sellaista, että tarkoituksenahan Vähän ehkä oli, löysä. että se alkaa Ei ihan tarvitse. kello 16.00, mutta siellä on vielä hommat vähän kesken, eli näyttelyjen palkintojen jako viivästyy ihan hieman, mutta minä täältä sitten kuuluttelen, että milloin katoaa. Tulee kännipiruetti. Siitä lähdetään pyörimään ja hyvin on kännätty. Hyytyy tuossa. Mun käsi hyytyy. Vittu. Tulee ensiluokasta kommentointia. Kiva kun tää on niinku Canon ja minä saat zoomata täällä oikeaan suuntaan. Kun siis tää menee eri suuntaan kuin Nikonissa. Ne pyörittää niinku tänne päin ja sitten... En tiedä, se on, ei ole. No parempi sekin kuin sisään. Oi. Nyt se haluaa laittaa tätä videonkin äänille ja sit mä oon pilannut tässä. Sano mulle vielä, että Tutti aina puhuu kaikkea tyhmää. Mä annan sun kuvata. Häh? Se sano vielä, että Tutti puhuu aina kaikkea tyhmää, niin sit mä annan sun kuvata sen takia. Anteeksi. Jeesus. Jeesus on hieno mies. Jeesus auttaa Timpalla pidetään. Kyllä. Aika hyvin on tähän mennessä ainakin auttanut. Rata olisi onnistunut vetten päälläkin. Mietin nyt. Ensi vuoden kisat. Pistetäänkö ehdotusta menemään? Joo. Mä pilasin tämän videon nyt. Ihan kaikisesti kanaveen. Hieno ryssä on hän. Otetaan poutaseen tuota aitaa. No ei se nyt ole mahdollista. Eikä hyvä. Eikö vähän vajaaksi? Ei. Näytä mun kuvakulmasta. Mä oon täällä ihan sivussa. Niin. Hyvä rentolet. Hyvä. Se oli loistava. Loppuraiskaus. Nyt se on viimeiset hetket todistaa Maikenille, että sun ei tarvitse ratsastaa paremmin. Be like Agades. En. Numero. Vasen käsi.